50 languages. 49. 49. Sports. Liikunta. Do you exercise? Harrastatko liikuntaa? Yes, I need some exercise. Kyllä, minun pitää liikkua. I am a member of a sports club. Käyn liikuntaseurassa. We play football. Me pelaamme jalkapalloa. We swim sometimes. Joskus me uimme. Or we cycle. Tai ajamme pyörällä. There is a football stadium in our city. Kaupungissamme on jalkapallostadioni. There is also a swimming pool with a sauna. On myös uimahalli saunan kanssa. And there is a golf course. Ja on olemassa golfkenttä. What is on TV? Mitä telkkarista tulee? There is a football match on now. Sieltä tulee juuri jalkapalloottelu. The German team is playing against the English one. Saksan joukkue pelaa Englantia vastaan. Who is winning? Kuka voittaa? I have no idea. Minulla ei ole aavistustakaan. It is currently a tie. Tällä hetkellä peli on tasan. The referee is from Belgium. Tuomari tulee Belgiasta. Now there is a penalty. Nyt tulee rangaistuspotku. Goal. 1-0. Maali. 1-0.